Yksi apostolien tekojen koskettavimmista kohdista on Stefanoksen kuolema, joka löytyy sieltä 7. luvusta apostolien tekoja. Hänestä kerrotaan, että hän oli hyvä mies, täynnä pyhää henkeä, ja Stefanoksesta sanotaan, hänen kasvonsa olivat kuin enkelin kasvot. Mutta koska hän julisti evankeliumia Jeesuksesta, hän joutui neuvoston kuulusteltavaksi ja lopulta hänet kivitettiin kuoliaaksi. Juuri ennen kuin Stefanos kivitettiin, hän näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen, joka seisoi Jumalan oikealla puolella. Stefanos sanoo, minä näen taivaat avoinna ja ihmisen pojan seisomassa Jumalan oikealla puolella. Sen jälkeen Stefanos joutui kivitettäväksi. Vielä ennen kuolemaansa hän sanoi, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Ja lyyhistyen polvilleen hän huusi kovalla äänellä, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Sen sanottuaan hän nukkui pois. Kertomuksessa on hämmästyttäviä yksityiskohtia. Ensinnäkin, juuri ennen kuolemaansa Stefanos kykenee näkemään siihen todellisuuteen, joka meille on yleensä näkymätöntä. Näkyvän ja näkymättömän raja väistyy. Toiseksi, edelleen on yllättävää, että Stefanos näkee Jeesuksen seisovan. Miksi Jeesus on noussut seisomaan, vaikka muuten Raamatun kerronnassa Jeesus aina istuu Jumalan oikealla puolella? Jeesus oli noussut seisomaan ottaakseen uskollisen palvelijansa vastaan. Tämä on valtavan kaunis kuvaus Jeesuksen luonteesta. Hän on kuningasten kuningas, mutta kun hänen palvelijansa siirtyy iänkaikkisuuteen, hän on vastaanottamassa omaansa. Kolmanneksi, Stefanos sanoo, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Nämä sanat muistuttavat Jeesuksen sanoja ristillä. Isä, sinun käsisi minä annan henkeni. Stefanos oli selvästi kuunnellut Jeesusta ja oppinut Jeesukselta. Ja neljänneksi, Stefanos toisti vielä toisenkin Herramme sanan ristillä. Raamatun tutkija F.F. Bruce kirjoittaa tällä tavalla. Polvillaan lentävien kivien keskellä hän esitti viimeisen vetoomuksensa taivaalliselle tuomioistuimelle. Ei tällä kertaa oman oikeutensa puolesta, vaan pyytäen armoa telottajilleen, ennen kuin hänet lopulta murskattiin hiljaisuuteen ja kuolemaan, hänen kuultiin huutavan ääneen. Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Stefanoksen viimeiset sanat ovat yllättävät. Hän koki valtavan epäoikeudenmukaisuuden ja kun häntä kivitettiin, häntä varmasti sattui paljon. Silti Stefanos huutaa, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Nämä olivat hänen viimeiset sanansa. Stefanoksen elämään vaikuttanut tekijä oli Jeesuksen esikuva. Hän oli jo elänyt elämäänsä Jeesuksen opetuslapsena yhteydessä Jeesukseen. Hän oli ottanut tosissaan Jeesuksen opetuksen ja sen esikuvan, jonka Jeesus oli antanut omalla elämällään. Voisimmeko mekin asennoitua elämään samalla tavalla?